Moikka moi. Mä oon Piachi. Mä en tiedä, tarviiks mun kertoa tätä. Excuse me. No, mut anyways, ne tietää, jotka tietää, ja ne, jotka ei tiedä, niin ehkä sillä on syynsä, miksi te ette halua tietää, mutta tietäjät tietää. Tietäjät tietää myös sen, että minuutti teidän elämästä on 60 sekuntia teidän elämästä. Mutta hei, mulla on idea. Mä lähden kohta kyselee ja kiertelee tässä päivää ihmisiltä, että haluaisiko ne tehdä munkaan TikTok-videoita. Jos täältä Assoilta löytyisi joku, joka voisi kertoa mulle, miten näitä videoita tehdään. Tai lähtisi tekemään munkaan, jos ei tiedä, niin yhdessä me voidaan oppia. Eikös vain? Mut hei, ei muuta kuin menoks. On tää joku muun TV. Haluatko sä videolle? Joo. Voidaanko me tehdä TikTokki yhdessä? Tehdään. Ootas pieni hetki, mä otan tosta biisi. Tää TikTokia, kun metaa siellä YouTubessa. En mä tiedä, siksi mä... Mä oon nähnyt aika paljon jotain tämmösiä videoita YouTubessa. Nyt meistä tulee yksi semmonen video. Okei. Mä en kerkeä siirtää tätä mikkiä, kun toi kaveri vastaa niin nopeasti, mut... Kaveri ei oo tehnyt aikaisemmin TikTokia, en mäkään. Eli tää on meidän kummankin eka kerta. Ehkä meidän pitäis heilua jotenkin. Haluatko sä täpää? Moikka. Hyvän näköinen. Eikö ookin? Ihan sika hyvän näköinen. Missä lupu on? Missä lupu on? Lupu on poissa. Teettekö te TikTokkeja? Me tehdään TikTokkeja kyllä. Käynkö mä? Joo. Itse asiassa saat. Oota hetki, niin mä latailen tän. Joo. Tehdään hienoin video. Joo. Hei, osaisitko sä täpää? Joo, totta kai. Kato. Ihan sikidäpit, ei voi mitään, ei voi mitään. Jääpä ihan liekeä siellä. Jes, hyvä. Kiitos. Meillä on kaksi äärimmäisen kringiä TikTokia jo. Ei olla liikuttu edes, ollaanko me liikuttu metriäkään? Alle metri. Sieltä tulee toinen kamera vastaan, otetaanko kamera battle? No niin, haastetaan. Kamera vastaan kamera. Okei, me taidaan hävitä tälle. Kertokaa. Moi, mitä kuuluu? Kuka sä oot? Mä oon Jesse. Mitä sä teet? YouTube-videoit. Okei, hauska tavata Jesse. Moi. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Piachi. Me tehdään muun TV:llä videoa. Okei. Onks se live-striimissä? No, on. Kumman kamera voittaa? Musta tuntuu, että Yle Money voittaa. Jestas, sun pitää hommaa vähän isompi. No niin. Pyytäkää rahoitus. Kuin myös. Me tarvittiin hävettää kamera battle, mutta taas, että jos YouTube on myöten ja tää video pääsee ykköseksi trendaaviin, niin me saadaan kyllä ehkä tulevaisuudessa isompi kamera, jolla me voitetaan Ylen kaverit kamerat battleissa. Mutta toisaalta, etteihän te katsojat siellä tiedä, minkä kokoinen kamera meillä on, niin me voidaan ihan hyvin väittää, että se on niinku, rakettiheitintä isompi. Itse asiassa tästä oli tänään uutinen. Mä en tiedä, miksi mä olen selittää uutisesta. Ehkä se saadaan tähän videolle joku kuva tähän näin. Mut VR-raketti heitin. Kuin siistii. Mut sit taas, että missä sä säilytät sitä saatana, anteeksi, isoa muoviraketti heitintä. Et onko se sillä, että kaverit tulee sillä, että ei vitsi, saadaanko me testot sun VR-raketti heitintä. Ja sit sä oot sillä, joo, sä oot tossa työpöydän ylälaatikossa. Terve. Voisitko sä sanoa se vielä tähän mikkiin, että minä haluan TikTok-videolle, niin mulla on todiste. Minä haluan TikTok-videolle. Noin, meillä on konsentti. Mä pidän tätä kameraa ja te saatte vaikka siellä tanssia. Joo. Mä en tiedä, mitä mä teen. 3, 2, 1. Tanssit vaan jotenkin kivasti. Kiitos! Kiitos! Kato, voiko sä kuvaa noit valoja? Ne on ihan sikasiistit. Voisin hypnotisoitua tässä kaikessa rauhassa. Siellä just pukkimatsi alkaa, ei voi mennä häiritsee. Siellä laskuvarjo ei ole vielä auki, täyttä syöksyä kohti maahan. Musta voisi tulla hyvä pukki e-sports-juontaja. Kaveri siellä 91 vielä elossa. Laskeutuminen on lähellä, tää on Myanmarin mappi. Laskeutuminen tapahtuu Bravo-alueelle, eikö vain? Kyllä. Laskuvari aukesi, voimme jatkaa. En mä kehtaa kysyä niiltä. Ramppi kuume. Ota 3, 2, 1. Hei, haluaisitteko te tehdä munkaan TikTok-video? TikTok-video?
joo, te näytätte just siltä, että te osaisitte. Vaikka sinä siitä. Voidaanko me kummatkin itse asiassa, jos me ollaan ihan sillä staattisesti paikallamme. Mä saan muun TV-tarran. Ai niin, sä et muuten kuulu. Mitä? Jos mä saan muun TV-tarran. Niin, niin mitä sitten? Sano se ääneen. Jos mä saan muun TV-tarran. Onks ylimäärä siitä? Ei voi, sori. No ei, emme sit voi oikeastaan tehdä. Okei. Okay. Ja muun TV-kaupasta saa muuten niitä tarroja tilattua. Rajatun ajan, ehkä rajattoman ajan, en tiedä. Linkkiä löytyy varmaan kaupan sivuille tuosta description boxista. Haluatteko te tulla munkaan TikTok-videolle? Joo. Mikä? Joo. Totta kai. Te saatte tehdä jotain, mä en oikein osaa. Kiitos tosi paljon. Jee. Yeah. Moikka mummi. Sinne meni terveiset mummille. Mun eka assukokemus. Meidän pizza kuskilla kestää 2 tuntia nytte. Mä söin viimeksi 14 tuntia sitten. Ja mä oon palvonut 30 tuntia. Aikamoista statistiikkaa. Toivotaan, että kaveri saa ruokaa mahdollisimman pian. Kiitos. Mä en oikein tykkää. No mäkään en tykkäisi. Ruoka on sen verran hyvä, että sitä pitää saada tietyn väliajoin. Kaveritkin ilman nälkää. Voisiko joku lähettää apua? Eikö kukaan välitä näistä lapsista? Ja hei, siis on ihan kiva jono, niin meidän piti tilata pizzaa, mutta me oltais tässä välissä kerätty käydä siellä Hesissä. Eikö kukaan ajattele lapsia? Suostuisitko sä nyt sinne TikTok-videolle? Kai se on pakko. On se vähän. Osaatko sä flossaa? Haluatko sä däpää? Oh, ei vitsi! Kiitos. Okei, me lopetamme. Kiitos. Me ei saatu flossata. Flossauskielto tuli. Flossaus on kielletty. Editoin rapsit. Kuka on best waifu? Honoka Kosaka. Honoka Kosaka on best waifu. Voitaisko me tehdä TikTok-video yhdessä? Ei. Jos mä pyydän uudestaan nätisti ja me leikataan toi äskeinen vastaus, niin voisiko vastaus olla eri? Joo. Mä en tiedä, mitä mun pitäisi tehdä tässä. Sä saat tehdä videolla melkein mitä vaan, mikä ei rikon lakia. Aha. Sano oravan lihaksistoksi. Oravan lihaksistoksi. Hyvä. Joo, tää on tosi hyvä. Kiitos. Ole hyvä vaan. Haluatko sä tehdä munkaan TikTok-video? Haluaisko sun kaverit tehdä munkaan TikTok-video? Voitteko te sanoa kameralle, että haluamme tehdä TikTok-videon? Haluamme tehdä TikTok-videoita. Mitä me tehdään? Debätään, koska se on outdated meme. Loistavaa, mä rakastan outdated meemejä. Tiedättekö te sen Pikatsun? Kyllä tiedän. 3, 2, 1. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Tosi kiva, että vihdoin saatiin päätös, mitä me tehdään TikTok-videoilla. Se oli selkeästi level 5 TikTokkaa. Ja aika huikeaa päästä ammattilaisten kanssa tekemään. Hei, anteeksi. Onko sulla peli kesken? Ei ole vielä. Haluaisitko sä tehdä munkaan TikTok-video? En mä kyllä. Mä oon tyyppi, ketä tekee TikTokia. Voitko sä näyttää mulle sen tyypin? Hei, mä kuulin, että te teette TikTokkeja. Ei nyt minä. En oo tehnyt. Teekö sä TikTokia? Haluaisitteko te tehdä munkaan TikTokkeja? Mäkään en tee TikTokia. Jos mä otan tällaisen mitenköhän me saatais sillä, että kamera ei häikäse tätä mun linssiä. Otetaan kaikki tähän kuvaan ja mä lasken 3 ja sit kamera menee päälle. Mä en tiedä, mitä TikTokissa voi tehdä, mutta heilutaan jotenkin, pää heilutaan jotain. Eli 3, 2, 1, go! Kiitos tästä. Tästä tulee best gringe-kombilaatio. Tää pääsee jokaiseen Finnish gringe TikTok challenge-videoille. Don't gringe once. Häviät, jos gringet. Tai jotain. Monelle TikTokille meillä on aikaa. Haloo? Yksi TikTok. Okei. Selvä. Joo. Eli yhdelle TikTokille on vielä aikaa. Otetaan tuosta valmiiksi seuraava soundi, niin päästään heti kuvaa TikTok-videoa. Haluaisitteko te tehdä munkaan TikTok-video? Ei, kiitos.
Olisiko täällä rivis joku, joka haluaisi? Osaatko sä suolata jonkun kaveri? Nää esittää, et näin kuule. Olisiko teillä aikaa ollut semmonen 20 sekkaa? Puhua meidän somekulttuurista TikTokista? En tykkää. Ei oo. Voitaisko me tehdä TikTok-video? Mulla on tässä biisi valmiina. Te päätätte, mitä me tehdään. Mä kuvaan tällä ollaan yli ja mä lasken kolmeen. Tästä pitää tulla ihan sika eeppi. Joo, teette parhaanne. 3, 2, 1. Se oli hyvä. Se oli tosi hyvä. Kiitos tosi paljon. YouTubeen. Ja tää oli itse asiassa hyvä video. Tämä voisi laittaa jopa julkiseksi. Kyllä. Kimmi, tää TikTok manevy. Okei, hei, kiitos tosi paljon. Kun katsoitte videon, muistakaa likeä, peukkuu ylös. Ja jos et ole follannut, follatkaa. Ja ei muuta kuin hei, assy tunnelmiin. Moro! Mä en tiedä loppuuks tää video, jos mä en... Moikka!